Tervetuloa Keikkatarinoita podcastiin. Tällä kertaa vieraana on Marke Tissari, lähihoitaja Loimaalta, joka on tehnyt keikkaa ympäri Etelä-Suomea ja nähnyt kymmeniä työyhteisöjä ja yksiköitä. Tervetuloa, Marke. Kiitoksia. Kerrotko ensin kuulijoille, kuka olet ja minkälainen tämä sun taivaalla hoitajana on ollut ja keikkalaisena? Eli olen Marke Tissari ja olen tehnyt lähihoitajana yli 25 vuotta hoitotöitä ja olen suunnannut lapsiin ja nuoriin, mutta en ole päivääkään tehnyt siellä töitä heidän kanssa, että olen ollut ikäihmisissä suurimman osan uraani. 2014 aloitin keikkailun silloisen Seuturekryn kautta ja ihan lähityöyksikköön lähdin keikkailemaan kehitysvammaisten pariin. Siihen asti olin tehnyt ikäihmisten kotihoidostöitä. Sen jälkeen olen tehnyt sitten enemmän ja vähemmän keikkaa. Nyt viimeisen tämän vuoden taas on pelkästään keikkailu. Miten sä päädyit sinne keikkailuun? Se oli oikeastaan varmaan mielenkiinnosta ja se, että se keikkapaikka oli ihan mun kotini lähistöllä, niin ajattelin, että on aika helppo lähteä keikalle. Ja sitten tietysti aina tämä lähihoitajan palkka on sellainen, että siihen on ihan kiva saada vähän ekstraa, jotta pystyy tekemään. Ja sitten toisaalta mä olin silloin vakitöissä kotihoidon yöpartiossa, niin se työ myös mahdollisti sen, että vapaa-viikolla pystyi heittämään keikkoa. Oliko se niin, että sä oot tehnyt myös yrittäjänä kotihoitoa? Kyllä, joo. Perustettiin tuossa ennen hyvinvointialueiden alkua, niin perustettiin ystävän kanssa firma ja heti jäi kilpailutus käteen ja sitä pyöritettiin yksi kilpailutussopimus. Sulla on näitä yksiköitä iso liuta. Näissä eroja vai onko ne samanlaisia kaikkia, mitä sulla on jännystä mieleen? Joka ikinen työyksikkö on erilainen. Se jopa saman työnantajan palveluksessa samassa, niin kuin vaikka kotihoidossa, niin joka ikinen työyksikkö kotihoidossa on erilainen. Sitä voisi kuvitella, että meillä on nyt kun nämä hyvinvointialueet alkoi, että meillä olisi jotenkin niin kuin yhtenäiset linjat, yhtenäiset säännöt, yhteiset sovitut niin kuin tämmöiset toimintatavat, miten tehdään joka ikinen työpaikka ero jollain tavalla. Se riippuu jo pelkästään siitä, että ketä siellä on töissä ja ketä siellä on esimiehenä ja siitä, että minkä kuntoisia ne asiakkaat esimerkiksi on. Puhumattakaan sitten, että jos mennään mielenterveys- ja päihdeyksiköihin tai kehitysvammaisten palveluihin, niin tietysti se asiakkaiden palvelun tarve on aina erilainen. Palataan tuohon vähän myöhemmin lisää, mutta meillä on jonkinlainen teema aina näissä haastatteluissa, ja tässä se voisi olla tämmöinen työyhteisöjen arki. Ja mikä sun mielestä ratkaisee sen, minkälaiseksi keikkalaisen kokemus työyhteisöstä muodostuu? Se lähtee mun mielestä siitä, että miten se työvuoro lähtee jo käyntiin. Oletko sinne tervetullut, vastaanotto siellä ei tarvitse mitään niinku kultaista mattoa levitellä, mutta niinku ihan hyvän huomenen toivotukset jo pelkästään on se, että oletko se tervetullut. Ja kyllä se arjen, niinku, kuinka hyvin sulla on esimerkiksi avaimet, onko sulla kulkuluvat, onko sulla tunnukset potilastietojärjestelmiin, puhumattakaan sitten, että löytyykö työkassia, jos on niinku kotihoidosta kyse, työvaatteet, puku, kaappi, ihan tämmöiset arjen, mitä nyt jokainen tarvii, jotta se suoriudut työstäsi, niin jos ne ei toimi, niin se on tosi hankalaa keikkalaisena sulahtaa siihen työyksikön arkeen. Entä miten keikkalainen tekee hyvän ensivaikutelmaa sitä toisinpäin? Tulet positiivisella mielellä työpaikalle, sanot ihmisille sen huomenen ja oot kiinnostunut, kysyt asioista, asiakkaista. Niin kuin jotenkin tässä vuosien saatossa on tullut hyvin selkeäksi mulle, että mikä on oleellista siinä, jotta sä selviydyt siitä työvuorosta. Sun täytyy tietää tietyt asiat niistä asiakkaista, mutta sun ei tarvitse tietää ihan kaikkea. Se riittää, että liikkuuko, syökö, juoko itse, ihan näitä perushoitotöitä ajatellen, niin ne on mun mielestä oleellisia siinä, ja oot kiinnostunut niistä, niin, ja myös niin kuin aktiivisesti itse kyselet siinä työvuoron alkuun, että
miten menee. Miten sä toimit, jos ei oikein huomioida keikkalaista ja sä et tarpeeksi ohjeita ja Kyllä mä aktiivisesti haen sen kontaktin niin työkavereiden kanssa, että mä saan sen oleellisen tiedon asiallisesti käyttäytymällä, mutta myös ihan sit pysäyttämällä ihmiset, että hei, et tarvitsisi tehdä tätä töitä täällä tänään, niin se vaatii jonkun verran rohkeutta ja päättäväisyyttä myös välillä, että se arki lähtee sitten aamukäyntiin. Jos mennään posin kautta, niin nimetä ei saa tarvitse, mutta saa tietenkin nimetäkin, mutta onko joku paikka jäänyt mieleen, jossa erityisen hyvin on otettu keikkalainen huomioon ja vastaanotto on ollut semmoinen kiva, tuntuu, että tänne on tervetullut. Niitä on vaikka kuinka paljon. No ihan viime viikoiltakin tulee mieleen yksi kehitysvammapuolen yksikkö, niin sinne oli tosi kiva mennä. Siellä otettiin heti, sairaanhoitaja otti vastaan ja ikäihmistenkin oli justiin pari viikkoa sitten. Niin samalla tavalla sairaanhoitaja otti heti tervetulleeksi, otti sen vastuun siitä, että okei, että tässä on sulle nämä ja tuolta löytyy vaatteet ja meillä on tällä. Ja sitten oli niin kuin jotenkin sellainen tästä ikäihmisten paikasta vielä, että se työvuoro alkoi ilolla. Siellä naurettiin heti ja se oli semmoista hyvänlaista positiivista, että siinä ei mitään niin kuin pilkattu ketään tai mitenkään, vaan että se lähti semmoisella hauskoilla tarinoilla alkuun, niin jotenkin se oli, mä ajattelin, että voi vitsi sentään, että tänne on niin kuin kiva tulla. Tästä ilosta voidaankin lähteä siihen seuraavaan juttuun. Sulla oli semmoinen hauska tai mielenkiintoinen tarina yhdestä työhetkestä vastikään, että jossa hoidettava vanhus sanoi sulle suoraan, että ei usko sinua olevan hoitaja, ja se syy, miksi ei uskonut tätä, on aika yllättävää. Kerro siitä. No joo, siinä oltiin iltatoimille menossa ja tietysti asiakkaan kanssa oli kohdattu siinä sitten vuoron aikana muutamissakin hetkissä ja sitten tehtiin niitä iltatoimia siellä vessassa ja sitten se mittaili mua päästä varpaisin siinä samalla ja sanoi, että no, et sä kyllä on niinku hoitaja. Mä sitten silleen, niinku, että anteeksi, kuinka sä nyt noin ajattelet ja sitten hän oli, että joo, että no kun sä naurat. Silloin se pysäytti aika tavalla siihen. Oli niinku, toisaalta ajatellen sitä mun omaa hoitajaroolia, niin se oli niinku pysäyttävä siihen. Mä olen iloinen tai niinku suhtaudun positiivisesti elämään, mutta sitten myös siihen hoitajien arkeen, että aina ne asiakkaat, kenen kodissa eletään ja tehdään sitä hoitotyötä, niin se on jotenkin surullista, että jos siellä ei niinku, he kohtaa iloa. Jotenkin on aina puhutaan siitä kiireestä ja ei ole aikaa pysähtyä, mutta myös tämä ilo, niin sitten mä ajattelin, että no kyllä jotain pystyy tekemään jo pelkästään sillä, että hymyilee päivän aikana siellä töissä. Mitäs palautetta se muuten asiakkailta, tuleeko asiakkailta palautetta? Se on aika keikkalaisena varsinkin hyvin usein tulee ensimmäinen, no esimerkiksi kotihoidossa, että no taas tuli uusi hoitaja. Se on yksi kuormittavimpia asioita, että sä joudut aina perustelemaan sitä, että no mä oon tänään täällä tekemässä töitä ja että mä olen tehnyt 25 vuotta hoitotöitä ja että mä oon ihan oikeasti ammattilainen tekemään sitä työtä, mutta mä ymmärrän sen asiakkaan tai niin kuin asiakkaan tunteet siinä tilanteessa. Se on ikävää, kun on monisairaista ihmisistä kyse ja he joutuu aina perustelemaan ja kertomaan, että mitä siellä tehdään ja miksi näin tehdään. Se on niin kuin molemmin puolin se niin kuin toisaalta hoitajan näkökulmasta, että hoitaja joutuu perustelemaan sitä, että mä osaan tehdä nämä hommat ja sitten asiakkaan, että kun on väsynyt ja sairas ja näin, niin että ei jaksaisi kertoa aina joka ikinen aamu uudelleen sitä. Kerta kun ovi aukeaa, niin aina asiakas joutuu perustelemaan sen, että miten hänen tykönään, niin kuin sanomaan, että mitä tehdään ja miten, ja tuleeko varmasti, se on myös, mä niin kuin ajattelen, että se on asiakkaille myös tosi kuormittavaa, että hänellä on tietyt tarpeet, niin tuleeko ne tarpeet täytettyä sen käynnin aikana,
Sitten asiakkaat monesti myös tiedostaa sen, että hoitajilla on aika kiire. Ja sitten, että 10-15 minuutin käynnillä, niin että se siinä kovin paljon kerkeä sille hoitajalle sanomaan, että, niin kuin, että ai niin, että oli ne lääkkeet ja oli ne pesut ja mä tykkään, että mulla on näin ja nämä yövaatteet ja niin kuin, näin ja näin. Ja sitten toisaalta monesti me tehdään myös hoitajat. Mä oon myös ollut niin kuin tosi monissa työpaikoissa vakituisena, niin me tehdään myös semmoisia rutiineita, että me ei myöskään selitetä asiakkaalle, että mitä kaikkea me tehdään niissä tilanteissa, niin sitten että asiakas joutuu kertomaan vieraalle ihmiselle, että no mitä ne hoitajat täällä tekee, niin se on niin kuin puoli ja toisin tosi vaatisi enemmän pysähtymistä ja se, että, niin kuin, että hoitajat pystyy tekemään sen, että tulee asiakkaille kiireen tuntua. Tämä on varmaan tosi tärkeä asia tuolla kotihoidossa. Mitkä on tärkeimmät ja sellaiset isoimmat opit keikkailussa ja miksei työssä muutenkin niin kuin tässä vuosien varrella? Kyllä se niin kuin, täytyisi pysähtyä siellä työpaikalla miettimään, että mitä siellä tehdään. Ja että mikä se on se perustehtävä ja minkä takia siellä ollaan. Joo, ollaan asiakkaita varten, mutta että, niin kuin, että miten se päivittäinen työ sujuu ja mitkä ne on ne käytännöt ja rutiinit, niin ehkä sitä pitäisi miettiä joka ikisellä työpaikalla ihan säännöllisesti. Sitten keikkalaisesta se, että täytyy niin kuin olla tosi avoin ja aktiivinen itse niin kuin jotenkin perusluonteeltaan, jotta pärjää keikkalaisena. Varmasti juuri näin. Mitkä on keikkailun, otetaan vaikka stubbimaisesti 3 parasta ja 3 huonointa asiaa? Plus parasta on se, että sä saat valita itse työpaikkas. Sun ei tarvitse mennä, jos on huono työpaikka tai niinku, huonoa kohtelua, niin sun ei tarvitse sinne huomenna mennä. Se ikävä kyllä monesti näkyy myös ehkä tuolla niinku, Temporenkin listoilla, että siellä on tietyt vuosien saatossa samat työpaikat näkyy, niin silleen kun on pitkään heittänyt keikkaa, niin tietää, että okei, että tässä varmaan on jotain ehkä arjessa haasteita. Tietysti tämä palkka on yksi asia, ei niinkään se palkan määrä, se niin kuin positiivinen asia, mutta se, että se tulee säännöllisesti tosi hyvin on toiminut Temporen kautta mulla ainakin, niin kerran viikkoon palkka, niin se on todella hyvä. Sitten ehkä ammattitaidon kehittymisen kannalta niin keikkailussa on tosi paljon positiivista, että se etännyttää sua semmoisista ei niin tärkeistä asioista, kun sä vaihdat työpaikkaa, niin sun täytyy keskittyä oleellisiin asioihin. Semmoinen jotenkin se ammatillinen itsevarmuus myös sitä työtä tehdä ja sit, niin. Ammatillinen kasvu myös, että vaikka täällä tehdään näin, niin tämä ei ole väärä tapa, tai vaan tehdään toisella tavalla, jos lopputulos on sama. Et se jotenkin semmoinen etännyttäminen ehkä siitä, että kun on kuormittavaa, niin keikkalaisena sä pystyt jättämään tietyt semmoiset kahvihuonetarinat niin kuin vähän sivulle, sä et ole osa niitä. Se on sellainen. No huonommat pointit, mitä mä kaipaan eniten, on työyhteisö. Kun se työyhteisö aina vaihtuu, niin sä et ole osa varsinaisesti mitään tiimiä. Sitten toisaalta samalla tavalla, kun on positiivinen tämä ammattitaito, niin tietyt ammattitaidon osat, kuten esimerkiksi RAI-arvioinnit, tai vakituiset hoitajat tekee niin kuin se kuuluu heidän työnkuvansa, ne keikkalaiset niiden taitojen ylläpitäminen niin on hankalaa keikkalaisena. No, se helpottaa sitä työnkuvaa, mitä sä menet tekemään, mutta se, että se osaaminen siihen, että mitä niin kuin tällä hetkellä edellytetään asiakkaiden asioiden hoidosta, niin keikkalainen ei niin kuin kehity niissä, jolla jos sit itse aktiivisesti jossain, että sulla on esimerkiksi 3 vakituista työpistettä, missä keikkailet, niin se on niin kuin helpompi, mutta että mä olen heittänyt niin monissa paikoissa keikkaa, niin se selkeästi huomaa, että se osa-ammattitaito on jäänyt vakituisten vastuulla. 3. pointti olisi. Ihan hyvin. Ehkä auto. Auto kuluu, kun sä heität keikkaa, jolle sä nyt pystyy ihan siinä kotiympyrässä tekemään, niin
tänä kesän kävi just niin, että mä olin suunnitellut meneväni saaristoon keikalle, ja sinne nyt on pari lauttamatkaa ja 3 tuntia melkein täältä matkaa, niin oli pakko perua kesän keikkatyöt sieltä, koska auto oli 7 viikkoa remontissa. Niin on ehkä semmoinen, se on myös raha tai kustannustekijä tämä auto, että se kuluu tässä keikkailessa. Pakko vielä kysyä, kun sulla on toi 10 vuoden perspektiivi tähän, reilun 10 vuoden perspektiivi tähän keikkailuun, että onko se jotenkin muuttunut ja onko nämä hommat kehittynyt vai mennyt huonompaan suuntaan? Siinä on semmoista aaltoliikettä mun mielestä, että se oli ehkä silloin 2014 aloitti keikkailun, niin se on jotenkin semmoista seesteisempää ja jotenkin silleen hallitumpaa. Kiihtyi mun mielestä jotenkin se tempo siinä. Ja vielä ihan näihin viime päiviin asti tälle syksylle, niin tämä kesä vielä oli semmoista, että niitä töitä oli vaan vaikka kuin paljon, mutta nyt on ihan selkeästi, ainakin tämä Varsinais-Suomessa, niin tullut silleen, että niitä ei ole niin paljon niitä keikkoja, että jotain hyvinvointialueet on ehkä tehnyt siellä sitten rekrytointiprosessien osalta, että se on muuttunut sitten toisaalta myös se, että meidän asiakasmäärät on tietysti tässä vuosien saatossa kasvaneet, niin myös se työn kuva ja työn sisältö on muuttunut mun mielestä ihan selkeästi, ja se vaikuttaa tuohon keikkalaisen tekemään työhön myös. Ja asenteet ehkä jollain tavalla silleen on myös muuttunut. Osaltaan niin kuin silloin aiempina vuosina niin keikkalainen otettiin pääsääntöisesti ilolla vastaan ja vähän ihmetellen. Nyt se on melkein niin semmoista arkirutiintia, että okei, toi taas tuli ja mikäköhän tämä tyyppi on. Ja sitten toisaalta niin kun semmoinen, niitä on niin paljon, että ennen sä olit se keikkalainen töissä, siellä oli vastuuvuorolaisia ja henkilökuntaa aina työvuorossa. Nyt on työvuoro, että mulla on esimerkiksi tässä nyt viimeisen vuoden aikaa käynyt niin, että mä olen se ainut lääkeluvallinen työvuorossa. Just. Niin se tekee myös siihen vastuuseen niin kuin aika. Sä et ikinä tiedä, että mitä on vastassa, kun sä meet keikalle. Ennen se suurin piirtein tiesit, että sulle ei ainakaan sitä lääkekaapin avain. Aivan. Mielenkiintoista. Otetaan vielä toiseksi viimeinen kysymys. Mikä tekee susta tai jostakin toisesta hoitajasta hyvän työkaverin? Olihan sitten keikkalainen tai vakituinen. Avoimuus ja semmoinen, mietitään, että miten itseä haluaisi kohdeltavan, niin kuin kohtelee kaikkia työyhteisöissä. Niin se on sellainen, että ja semmoinen, meitä on monenlaisia, niin sen ymmärtäminen myös, että työkavereita on erilaisia, ja se, että kaverin jeesaaminen on se on mun mielestä tärkein siinä työssä. Silloin arki sujuu, on se sitten kuinka haastavia tai vaikeita tilanteita tai mitä tahansa tapahtuu, niin silloin kun mietitään ja autetaan kaveria, niin se on hyvä. Puhuit noista näytöistä. Niissä on nyt tietynlaisia monimutkaisuuksia. Voisitko avata tätä vähän? Lääkenäytöistä. No tämä niin kuin keikkalaisen näyttö, työnantaja edellyttää niin kuin tällä hetkellä näyttöjä, että sä saat ne näytöt suoritettua, jotta sä voit ottaa niitä keikkoja, niin on todella nyt tullut ihan viime aikoina todella hankalaksi. Sanotaan, että ota sieltä niitä keikkoja ja tule tekemään se perehdytysvuoro kyseiseen yksikköön, mutta kun sä et saa niitä keikkoja, kun sulla ei ole niitä lupia suoritettu, niin se on jotenkin tosi hankalaksi mennyt nyt, että jotenkin toivoisi, että tähän asiaan tehtäisiin jotain ratkaisuja niin, että kun olisi sopivia keikkoja tarjolla, niin keikkalaiset kyllä tulisi, mutta kun niitä lupia ei ole, niin ja se on keikkalaisen hankala myös, että esimerkiksi jouduin tosiaan 3 eri puhelua soittamaan ja sitten aina ohjattiin seuraavalle ja vielä venahti 1,5 kuukautta. Yritin saada yhdelle hyvinvointialueelle lupia ja ne ei ole vieläkään voimassa. Se jotenkin se keikka olisi tarjolla, mutta sitten keikkalainen ei pysty ottamaan niitä vastaan ja on tosi hankala tilanne jotenkin
puolin ja toisin, että työyhteisöllä on tarvetta, mutta myös niin kuin keikkalaisella olisi mahdollisuus tehdä töitä, mutta ei yhdisty, että jotain tuolle asialle pitäisi tehdä, että saadaan työ ja työntekijä kohtaamaan, eikä olisi luvista kiinni sitten. Varmasti juuri näin. Viimeinen kysymys. Mikä on tehnyt sun viimeisen viikon aikana iloiseksi tai onnelliseksi töissä tai muualla? Se on tämä työn suola on ne työkaverit. Niin hyvä perehdytys, niin se on tapahtunut tälläkin viikolla, viime viikolla. Niin just. Marke, kiitos kun jaoit sun kokemuksia ja ajatuksia. Siinä oli paljon mietittävää meille kaikille ja muille keikkalaisille. Ja tässä tuli selväksi sekin, että iloa ja inhimillisyyttä ja ammattitaitoa pitää ja voi yhdistää. Ja kiitoksia myös kuuntelijoille. Tämä oli keikkatarinoita ja palaamme uusien keikkatarinoiden pariin ihan kohta.